Jaaha, päivän teema. Lumia 920. Näytön vaihto. Eli tässä on lasi 1000 palasina. Toimii kyllä, ei tunnu juurikaan sormeen, mutta ongelmana on se, että tässä on myös näytössä 2 kappaletta vihreitä pystyviiruja. Eli vaihdetaan tuo näyttö ja lasi uuteen. Eli täällä on joku SIM-korttikin näin. Täällä luurissa. Yksinkertainen projekti, T-vitonen meisseli. Noin. Sen jälkeen lähdetään. Tämä pitäisi lähteä tämän kuoren tästä. Vähän työkalua apuna käyttäen. Tosi jos on kynne, niin sitten tämä lähtee kyllä ihan kynsinkin. Tumala on kitaran plektra. Itselläni kun nyt taas vaihteeksi jäätä. Kynsiä olen, niin käytetään kitaran plektraa. Tässä on nämä kuoretkin vähän jokseenkin hajalla, että tähän voisi suositella uutta takakanttakin tähän. Tähän keksintöön. No. No. On vähän teipit irtoilleet. Jälkeen tosta vaan vähän flip. Siitä lähti meidän takakansi irti. Jälkeen tuosta kylki irti. Mulla oli 4 meisseli. Ei ollut toi. Tuossa on sopiva meisseli. Sitten tästä otetaan tätä kamaa vähän enemmänkin pois. Tuosta lähtee akku irti. Otetaan tollanen liitin irti. Tästä otetaan tämä irti vääntämällä noin.
Sen jälkeen saamme akun täältä irti. Näin. Sitten täällä onkin kaiken maailman lattakaapeleita. Poistetaan täältä ruuveja. Hivenen joutuu muistelemaan, miten tämä 920 purkaantui. Ehkä mieleen. Tai muistua se ehkä mieleen, että tonne väliin vähän työkalua. No niin, klipsi lähes nyt auki. Eli tonne väliin. Sitten tuolta klipsi auki. Noin. Mitäs kaikkea tää nyt lähtee mukaan matkaan? Sitten tosta lähtee tollanen irti. Joo. Sieltä liimalla kiinni. Joo. Ja sinä olet liittimellä kiinni. Joo. Eli tässä on nyt vanha näyttö. Kylkinapit. Tuossa on uusi näyttö, kylkinapit. Katsotaan kuinka pitkälle liittää akku. Eli tässä meillä on uusi lasi. Uusi lasi. Tää on niinku ok. Kaikki järjen mukaan tämän pitäisi niinku loksahtaa tänne lähes itsekseen.
liitin paikoille. Yllättäen tuosta kamerasta loppuu sitten akku tässä kasausvaiheessa, mutta kasaaminenhan ei ole sen kummempaa kuin osat päinvastaisessa järjestyksessä kiinni, missä ne oli. Nyt kun se puhelin on kiinni, niin sitten vaan nämä viimeiset ruuvet tänne. Jännätään, tuleeko puhelimeen mitään. No niin. Siinä se nyt on. Siellä on vaikka kellonaikoja, nää vähän poskellaan. Laitetaan tämän menemään VLAN-verkkoon. Kivasti näkyy kaikki ylös alasi. Tarkastetaan päivityksen saatavuutta. Haetaan laturi tässä vaiheessa. Nyt näyttää olevan kellonaikakin oikein. Näkyykö se siinä? Toukokuu. Vekotin on latauksessa ja se on asetuksen alla. Puhelimen päivitykset. Hää, föllätelkö siinä? Meikälä iskee kamera-akut lataukseen. Puhelin pöllötölkö siitä, sitten meikälän laittaa puhelimen omistajalle viestiä, että voi tulla omansa hakemaan pois. Jees. Katsellaan ja ihmetellään. Tällainen tällä kertaa.